Tervetuloa Tekniikkaparkin videon äärelle. Tänään tutkaillaan videonauhureiden historiaa. Moni varmasti videonauhureita käyttänyt henkilö tuntee enimmäkseen nämä VHS-kasetit. Tämä oli se tutuksi tullut formaatti täällä Suomessakin ja näillehän niitä telkkariohjelmia nauhoitettiin silloin aikana ennen suoratoistopalveluita. Mutta VHS-kasetti ei suinkaan ole se ainoa markkinoilla ollut formaatti, vaan tällä VHS:llähän oli kaksi muutakin kilpailijaa, Betamax ja Video 2000. Mitäpä tässä formaattien välisessä väännössä oikein aikoinaan tapahtui ja miksi joidenkin mielestä ehkä jopa huonoin formaatti selvisi voittajana? No tietysti paremmuus ja huonous on vähän kriteereistä riippuvaa, mutta perehdytään siihen asiaan ensin ja sen jälkeen myös tutkitaan näitä VHS-nauhoita tarkemmin, mitä näiden boksien sisällä oikein tapahtuu. Tervetuloa mukaan! Tekniikkaparkki.fi. Videokuvan tallentaminen nauhalla oli käytännössä kolmen formaatin soppa, nimittäin mukana oli kaksi suurta japanilaista viihde-elektroniikkavalmistajaa ja sitten kahden eurooppalaisen suuren elektroniikkatalon yhdessä kehittelemä formaatti. No JVC selvisi siis VHS-nauhojensa myötä voittajana tästä väännöstä ulos, mutta sen lisäksi Sonylla oli oma Betamax-niminen videonauhaformaattinsa ja Philips sekä Grundig kehittivät yhteistyössä Video 2000-nimisen formaatin. Ja nämä ei ollut ollenkaan samanlaisia keskenään, sieltä löytyi aika mielenkiintoisiakin eroja. Miksi ylipäänsä tällaiseen kilpailuasetelmaan päädyttiin? Pohjimmiltaan syynä oli se, että nämä eri laitevalmistajat eivät löytäneet yhteistä säveltä siitä, että minkälainen tämä videokasettiformaatti nyt oikein pitäisi olla. Japanissa JVC ja jotkut muutkin valmistajat kerääntyivät VHS:n ympärille. Sony ei tähän yksimielisyyteen oikein liittynyt mukaan ja päätti kehittää Betamaxin itse. Sonyhan julkaisi Betamaxin vuonna 1975. Ja vaikka Betamaxin suosio nyt ei ollut ihan sitä odotetun kaltaista, ja voisi sanoa, että he nyt sitten häviänä kisasta lähtivät ulos, niin siitä huolimatta laitteiden valmistus ei päättynyt, vaan kyllä Beta-nauhoille ja nauhureillekin sitten oma kysyntänsä kuitenkin riitti. Nimittäin Sony lopetti laitteiden valmistamisen vasta vuonna 2002. Yllättävän pitkäikäinen formaatti siis. Beta-kaseteille mahtui alkuvaiheessa vain 60 minuuttia videota ja se oli tietysti kilpailijoita vähemmän ja saattoi toimia sitten vähän betaan suosiota vastaan. Toki sitten minuuttimäärä kasvoi ajan saatossa, kun kasetit kehittyivät ja myöskin puolinopeustekniikkaa tuli käyttöön. Toisaalta Betamaxin kuvanlaadun sanottiin olleen hiukan VHS:ää parempi ja kasetti oli myös pienikokoisempi, eli siinä mielessä taas Sony oli tekniikassa hiukan JVC:tä ja VHS:ää edellä. Toinen haastaja oli sitten tämä Philipsin ja Grundigin kehittelemä Video 2000. No se oli sikäli mielenkiintoinen formaatti, että se kerkesi markkinoille vasta vähän jälkijunassa. Ja syytähän oli teknisessä kunnianhimoisuudessa. Nimittäin Video 2000 nauhoissa ei ollut sitä samanlaista vaivaa kuin mikä VHS-nauhureissa varsinkin alkuaikoina. Eli näillä Video 2000 laitteilla ei tarvinnut tätä niin sanottua raidan seurantaa eli tracking-säätöä tehdä manuaalisesti, vaan laite itsessään osasi dynaamisesti seurata raitaa. Ja sen myötä sitten niin toista kuin nämä kuvalliset kelauksetkin toimivat hiukan siistimmin. Mutta kun kaikki ei mennyt ihan niin hienosti kuin olisi voinut mennä, niin tämän automaattisemman raidanseurantatekniikan kehitys vei enemmän aikaa kuin Philips ja Grundig olisi odottaneet. Ja sen takia Video 2000 tuli markkinoille aika pahasti myöhässä vuonna 1979, ja tämä myöhästyminen saattoi omalta osaltaan myös sitten koitua formaatin kohtaloksi. Niin, Video 2000han tosiaan putosi kisasta pois ensimmäisenä, ehkä myös sen takia, että tuli markkinoille viimeisenä, mutta varmasti oma osansa oli kisassa myös sillä, että Video 2000 tuli laajemmalti markkinoille lähinnä Euroopan alueella, ja se tietysti
söi suosiota, kun tuolla maailmalla sitten Beta ja VHS rynnistivät menemään hiukan laajemmin. No video 2 tonnisen teki kuitenkin mielenkiintoiseksi se, että sen ehdoton S-ominaisuus oli se, että nauhaa pystyi nauhoittamaan toistamaan kahteen suuntaan, eli tavallaan kasettia käännettiin siellä nauhurissa kaksin päin, ja kun yhdelle puolelle mahtui 4 tuntia videota, niin se tarkoitti, että koko kasetin nauhoitusaika oli 8 tuntia. Se oli huomattavasti enemmän kuin kilpailijoilla, ja tämä tietysti epäilemättä herätti kiinnostusta. Joka tapauksessa näin siinä sitten kuitenkin kävi, että video 2 tonninen häipyi markkinoilta pois ensimmäisenä niin sanotusti luovuttaneena. Nimittäin laitteet katosivat kaupasta jo vuonna 1988. Mutta sitten tämä VHS, eli formaatti, josta meillä tässä pöydälläkin on esimerkkejä. No se julkaistiin vuonna 1976 japanilaisen viihde-elektroniikkajätin JVC:n toimesta. Ja tämä laitteen lyhenelmä VHS tulee siis sanoista Video Home System, eli kotivideojärjestelmä näin vapaamuotoisesti kääntäen. Ja viimeiseksi VHS-valmistajaksi jäi myöskin japanilainen yhtiö nimeltään Funai. Se valmisti VHS-nauhurita jopa vuoteen 2016 saakka. Sitkeää toimintaa, täytyy sanoa. Mutta sitten vielä se mielenkiintoinen kysymys. Jos kerran sekä Video 2 tonninen että Betamax oli jollain tavalla teknisesti VHS:ää parempi, niin miksi ihmeessä tämä kasetti silti voitti kisan markkinoilla? No siitäpä nämä elektroniikkamarkkinat juuri on mielenkiintoisia, että ihan aina se teknisesti paras ei kuitenkaan voita, vaan siinä on monia muitakin seikkoja huomioitavana. Ja tässä tapauksessa, kun VHS-nauhurit oli aikoinaan halvempia, VHS-kasetille mahtui tallennetta varsin mukava määrä, ja se kerkesi kuitenkin aika lailla hyvissä ajoin markkinoille, jolloin tätä valmiiksi nauhoitettujen kasettien, vaikkapa sitten vuokrakasettien tarjontaakin rupesi näille nauhureille löytymään, niin varmaankin siinä oli sitten se voittava yhdistelmä. Elikkä monta asiaa osui tavallaan yhtä aikaa kohdille. Olkoonkin, että järjestelmä vaati tracking-säädön käyttöä, kuvanlaatu ei ollut läheskään parasta, mitä markkinoilla silloin oli, ja kasettikaan ei ollut pienin markkinoilla noin niin kuin fyysiseltä kooltaan, mutta kaikki ne hyvät ominaisuudet, ne riittivät siihen, että VHS valloitti markkinat, ja kuten kliseisesti sanotaan, niin loppu on sitten historiaa, eli nämä laitteethan meille kaikille tulivat tutuiksi. Tutustutaanpa sitten hiukan myös VHS-kasetteihin. Tämähän on sellainen tyypillisen arkisen mattamusta VHS-kasetti, joita noihin koneisiin työnnettiin vuodesta toiseen, että saatiin TV-ohjelmia taltioitua. Ja tämä on varmasti kaikkein tutuin näky monille. Mutta mulle on tähän pöydälle löytynyt myös tällaisia eri värivariantteja. Siinä vaiheessa, kun VHS kasetit olivat jo tovi olleet käytössä, niin valmistajat alkoivat vähän hulluttelemaan sitten näillä kuorien väreillä. Tässä nyt esimerkkinä sitten vähän pirteämmän sininen nauhayksilö. Ja voitaisiin katsoa tästä joitakin VHS-kasetin erityisominaisuuksia tai tätä mekaanista rakennetta. Nimittäin nauhahan on täällä suojaluukun alla päällä piilossa. Mutta täältä kyljestä löytyy tuollainen pieni nappi, johon voi sitten vaikka sormen työntää noin, niin tämä nauhan suojaluukku sitten avautuu ja paljastaa sen varsinaisen VHS-nauhan täältä luukun alta. Näin. Tätähän kaikissa ohjeissa sanotaan, että nauhaan ei saa koskea ja sen takia kai siinä tuo suoja sitten edessä on ollutkin. Toinen lukitus, tällainen eräänlainen jippo, mikä täältä nauha- tai kasettimekanismista löytyy, niin tuossa alareunassa on tällainen pieni reikä, johon voi työntää sitten vaikka kynän tai meisselin kärjen, ja tähän kun tökkää jonkun esineen tuohon reikään, niin silloinpa sitten vapautuu nämä nauhan kelat pyöritettäväksi. Eli nyt tässä lepotilassaan, kun kasetti on mulla kädessä, niin näitä keloja ei voi millään pyörittää, ne on lukittuina paikalle, varmaankin sen takia, että nauha ei sitten pyörisi väljäksi suottapäiten kuljetuksessa ja hyllysäilytyksessä, mutta jos nyt sitten vaikka nauha sattuu purkautumaan tuolta, nauhuri tekee temppunsa, niin jotta sen nauhan saa kelailtua
käsipelissä takaisin tänne kuoreen, niin pitää tosiaan tuo lukitus avata ja pyöritellä sitten nauha sisään. No vielä yksi mekaaninen jippo täällä kasetin takaosassa on, eli tässä näette tuollaisen muovisen lipan tuossa kasetin vasemmassa takanurkassa. Ja tämä on sen verran heiveröisesti tämä muovin pala tässä kiinni, että tuon kun kampeaa tuon muovilipan pois niin, että tähän jää pelkkä tyhjä aukko tilalle tuohon kohdalle, niin se tarkoittaa sitä, että nyt kasetti on suojattu nauhoitukselta. Eli jos yrittäisit sitten tämän lipan poistetulle kasetille nauhoittaa, niin nauhuripa ei sitä suostu tekemään. Toinen ilmiö, minkä tyypillisimmin tämän nauhoitussuojalipan poistaminen tekee, on se, että sen jälkeen kun tökkäät nauhan koneeseen sisään, niin nauhuri lähtee automaattisesti toistamaan sitä kasettia. Eli tällainen nauhoitettava nauha, sitä jäädään vähän niin kuin odottelemaan, että mitäs tehdään, painatko rec vai painatko play vai mitä tehdään, mutta nauhoitussuojattu kasetti lähtee pyörimään heti useimmissa koneissa. Varmaan tässä on ideana se, että jos vuokrakasetteja nyt sitten vaikkapa kioskilta hakee, niin se on kiva, kun se vuokranauhan tökkää koneeseen, niin se sitten lähtee heti pyörimään. Tässä on sitten vielä äärimmäisiin viety väriilottelu tämän formaatin kehittäjän JVC:n julkaisemaan kasettiformaatti. Ja tästä nyt ehkä vielä vähän paremmin näkyy se VHS-nauhan rakenne, eli miten siellä ne nauhat on keloilla. Tästä etupuolta näkyy vähän paremmin noiden kelojen läpi ja sitten nauhan alla täällä menee sitten taas tuommoinen vähän umpinaisempi pohja, joka näkyy tätä kautta. Ja nauha tuolla päällä. Ja ihan sinänsä muuten mielenkiintoinen tämmöinen kirkaskuorinen nauhaversio, että tällainenkin on sitten joskus julkaistu. Näin. Tässäpä hiukan katsausta kasetteihin. Sitten tökätään VHS-kasetti sisään nauhuriin. Vaikka nauhan lataaminen koneeseen on käyttäjän kannalta varsin yksinkertainen temppu, niin nauhurin sisällä tapahtuu hämmästyttävän paljon tarkkoja toimenpiteitä, jotta kasetti saadaan toisto valmiuteen. Kasetin laskeutuessa paikoilleen nauhaa suojava lippa avautuu ja kaksi vipua työntää nauhan pyöreän kuvarummon ympärille. Nauha tekee ikään kuin U-kirjaimen muotoisen lenkin. Kuva on tallennettu nauhalle niin sanotusti viistopyyhkäisyinä, eli jokainen liikkuvan kuvan ruutu on nauhalla vinottain tallennettuna, ja samassa viistomuodossa kulkee myös parempilaatuinen hifi-ääni. Tämän vuoksi kuvarumpu näyttää olevan hassusti vinossa, ja nauhakin kulkee tarkoituksellisen vinosti kuvapäiden yli. Lisäksi nauhan kulkureitin varrella luetaan tahdistussignaaleja sekä tavallinen monoääni, joka sijaitsee nauhan yläreunassa. Muutakin hienomekaniikkaa tarvitaan esimerkiksi nauhan kelaamiseen liittyvissä toimenpiteissä. Sitten kun olet saanut tarpeeksesi kasetin katselusta, niin nauha tungetaan kokonaisuudessaan takaisin kasetin sisään käänteisessä järjestyksessä näin. Tässä katsaus videonauhureiden historiaan. Kiitos kun katsoit. Kommentit ja videonauhurimuistelut ovat lämpimästi tervetulleita kommenttikenttään.